Okei. Kulttuurivinkit. Helsinkiläisille Emma Sarpaneva on Hippolyytteessä valokuvataiteen näyttely tai valokuvataiteen galleria, niin Emma Sarpanevan näyttely on siellä Yrjön kadulla Dianan puiston vieressä. Mä kävin viime viikolla kattoon, se oli ihan tosi hieno. Ja sit mä tsekkaan nopeasti sen toisen taiteilijan nimen. Emma on tällä hetkellä Joktap ihan mun silleen suosikkivalokuvaajia kyllä Suomessa, sillä on niin hyvä oma meininki. Ja sit siellä on samaan aikaan Kaisa Syrjäsen Study on Beauty Politics. Se loppuu tämän viikon lopussa 24. päivä ja molemmat loppuu 24. päivä, eli tää viikko aikaa. Toi Kaisa Syrjäsen näyttely oli superhieno ripustus ja se on niinku silleen kauneuden ja ulkonäköpaineiden ja tietyllä tavalla ulkonäön politiikan historia ja Emman näyttely käsittelee vähän samaa asiaa, mutta eri tavalla. Molempiin vahva suositus. Ja sitten mä kävin myös nyt viikonloppuna Riihimäellä Suomen lasitaiteen museossa. Siellä on mun ystävän Santtu Mustosen näyttely. Superhienoja semmosia. Santun matka on ollut tosi mielenkiintoinen. Se alkoi niinku 2D-kuvittajana ja sitten se alkoi tekemään 3D-kuvituksia ja sitten se alkoi tekemään kolmiulotteisia esineitä puusta ja muusta niinku erilaisia kokeiluja. Sitten viime vuosina se on tehnyt lasia ja siellä on nyt semmoinen iso sali Santun lasiteoksia, joista osa on semmoisia niinku lasiseiniä, joiden takaa projisoidaan niinku semmoista animaatiomassaa, johon on käytetty tietyllä tavalla samoja 3D-tiedostoja kuin niiden lasiasioiden tekemiseen ja sitten se näyttää vähän sillä tavalla niin kuin se lasi eläis. Mutta joo, se oli tosi hieno. Sitten mä en tiedä kuinka paljon siitä on vielä näytöksiä jäljellä nyt Rakkautta ja anarkiassa, mutta semmoinen elokuva And the King Said What a Fantastic Machine, joka kertoo liikkuvan kuvan historiasta ja sitten niin kuin aika paljon siitä, että mitä jätetään kuvan ulkopuolelle ja kuinka paljon me pystytään luottamaan liikkuvaan kuvaan ja mitä liikkuva kuva on tehnyt meille. Jos ei kerkeä nyt Rakkautta ja anarkiaa, niin laittakaa korvan taakse, kun se tulee jonnekin vuokrattavaksi tai jonnekin palveluihin. Ja samojen ohjaajien, ne on ruotsalaisia tyyppejä, niin samojen ohjaajien superhieno lyhyt elokuva 10 Meter Tower löytyy YouTubesta New York Timesin tililtä. Enempiä spoilaamatta se kertoo, tai siinä on vaan niinku houkuteltu, mä en tiedä mikä se briefi on ollut, mutta on houkuteltu ihmisiä uimahallin 10 metriin ja sitten vaan kuvattu sitä niiden reaktioita ja kamppailuja siitä, kun ne yrittää saada itsensä hyppäämään sieltä alas. Se on ihan superhieno. 10 Meter Tower löytyy YouTubesta. Ja sitten joku oli laittanut kysymyslaatikkoon jazz-levysuosituksia, niin mä keräsin muutaman. Tämä on saattanut joskus jossain vlogissa esitelläkin, mutta tällainen kuin Joona Toivanen trio, We Jazz Recordsin julkaisu, tosi kaunista niin kuin piano, jazz, ambient, bla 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 meininkiä, ihan superkaunis. Sitten tämmönen Japanin jatsin klassikko Ryo Fukuin Sceneri. Itseasiassa nämä molemmat ainakin löytyy Spotifysta. Tää on ihan superkaunis. Tsekkaa jos et usko. Tjeu, niin kuin vanha sitilehti asian ilmaisi, niin levyn viimeinen kappale eli nimikappale Sceneri. Jos tykkäät siitä, tykkäät tästä levystä. Sitten Stan Getzin ja Charlie Birdin Jazz Samba, joka on just sitä, mitä paketissa kerrotaan, eli jatsia ja sambaa, superhyvä kotilevy, hengailu, heräilylevy. Sitten oikea jazz-klassikko, John Coltranein Love Supreme, Supremes skeittikauppa teki tämän ympärille skeittileffan joskus ysärin lopussa tai 2000-luvun alussa. Jatsi ei paljon jatsimmaksi muutu. Sitten nyt mulla tuli
aivosulku. Oliks Alice Coltrane, John Coltranein sisko vai vaimo? Hetki vaan. Joo, se oli John Coltranein vaimo, Alice Coltrane, sen levy Ptah the El Daoud. Tästä tsekkaa, jos et usko, niin Turja ja Ramakrishna kappale löytyy Spotifysta. Mä en muista, löytyykö koko albumi, mutta ainakin toi Turja et Ramakrishna biisi löytyy, ihan superkaunis. Ja sit kotiheräilymusiikin ja kauniin jatsin klassikko Bill Evans Trion Portrait in Jazz. Nää pyydettiin yhtä jazz-levysuositusta, mutta mä annoin nyt 6. Kaikki erinomaisia jazz-kokonaisuuksia. Sitten mä aloin katsoa aikuisia, kun on tällainen ajankohtaisten asioiden mestari, niin mä aloin viime viikolla katsoa aikuisia ja mä katsoin viime viikolla ekan jakson, niin sitten mä katsoin ekan kauden ja eilen mä katsoin kaikki ne lisäjaksot, pääsiäinen ja vappu ja ystävänpäivän, mitä niitä nyt olikaan, plus koko kakkoskauden, joten äkä spoilatko. Mä varmaan kyllä katson tänään sen kolmannen kauden loppuun, niin ette kerkeekään spoilata, mutta kakkoskausi loppui siihen, Kuisma ja Pesso cliffhangeriin. Sitten mä tein siinä kohtaa, kun toi Oona tapas Pesson, niin sitten mä tein Instagram-storeihin gallupin, Team Kuisma vai Team Pesso. Ja nyt tälle on annettu jo yli 500 ääntä, niin sitten tästä voidaan tehdä jotain johtopäätöksiä. Mä en tiedä, kuinka hyvä otanta keskusteluohjelman ystävät on väestöstä keskimäärin, mutta joka tapauksessa keskusteluohjelman ystävistä 2/3, melko tarkkaan 2/3 on Team Pesso ja 1/3 on Team Kuisma. Että tämä keskustelu voidaan nyt ehkä silleen taputella, että meillä on nyt dataa, että jengi on enemmän Team Pesso kuin Team Kuisma. Ja sitten mä yritin itse miettiä, että kumpi mä oon, niin sitten mä tajusin, että mä oon ehkä samassa jamassa, että 2/3 musta on Team Pesso ja 1/3 musta on Team Kuisma. Mutta joo, aikuiset on tosi hieno. Välillä mua ärsyttää tosi paljon se semmoinen neuroosi ja vaiheilu. Ja mä oon huomannut myös tosi paljon nyt kirjoja lukiessa ja TV-sarjoja katsoessa, että mä muutun, niin kuin, mulla tulee ihan semmoinen niin kuin fyysinen epämukavuus siitä, kun jengi ei puhu. Esimerkiksi kun mä luin sen Donna Tartin Goldfinchin eli Ticklin, niin mä olin koko ajan jotenkin ihan vaikeana, kun ihmiset teki itselleen niin kuin elämään silleen paskamaisia tilanteita vaan sillä, että ne ei puhunut muiden kanssa. Niin aikuisissa on tosi paljon samaa, tai varsinkin se Oona, että se hengaa niin paljon päänsä sisällä ja sitten se tekee asioista, niin kuin asioista ongelmia tai ongelmista isompia vaan sillä, että se ei puhu ihmisten kanssa. Musta tuntuu, että pitkään iso syy, miksi mä kattonut aikuisia oli, että mä ajattelin, että se tulee jotenkin liian lähelle, että mä oon niin kuin liian paljon kaikkea sitä, mitä, mä, niin kuin mitä mun käsitys oli, että mitä se sarja niin kuin silleen lempeästi pilkkaa. Ja on siinä tosi paljon sellaista, josta mä tunnistan itseni, mutta ehkä tässä on myös vähän sukupolvikuilu, että mä oon vähän vanhempi kuin aikuiset aikuisissa on. Niin sit siinä on paljon semmosia asioita, että mä voin katsoa silleen nuorisoajatuksella. Mut joo, tosi hieno sarja, tosi hienosti kuvattu. Musta tuntuu, että se jotenkin nostaa sitä yleislaatua, miten siinä on tehty se valinta, että siinä käytetään niin kuin silleen tunnettuja isoja biisejä soundtrackissa. Kiinnostaisi kyllä, että kuinka iso osa sen sarjan budjetista on mennyt siihen soundtrackiin. Hyvää käsikirjoittamista, hyvää näyttelijätyötä. Ymmärrän, miksi siitä tuli niin iso hitti, kun siitä tuli silloin, kun se pyöri aktiivisesti. Ehkä mulla on vielä koherentempia ajatuksia sitten, kun mä oon katsonut sen kolmannenkin kauden, että mä oon katsonut sen kokonaan. Mut joo, tosi hieno sarja. Bravo työryhmä. Ja tosi hyvää ajankuvaa.
Ja sitten mä pidän siitä, kun siinä on lopputeksteissä, mä en tiedä, mutta mä epäilen, että se on tekijöiden kunnianosoitus mun mielestä maailman parhaalle TV-sarjalle, eli High Maintenancelle, joka löytyy HBOlta, tästäkin mä oon varmaan puhunut aikaisemmin, mutta se löytyy kahden otsikon alta, sieltä löytyy High Maintenance Web Series ja sitten löytyy High Maintenance. Se High Maintenance Web-series kannattaa katsoa ensin, mutta joka tapauksessa se on mun mielestä paras TV-sarja, mitä viimeisen 15 vuoden aikana on tehty. Niin siinä on semmoinen juttu, että sen lopputeksteissä aina näytetään joku kuva tai tilanne, joka selittää jonkun pätkän sieltä sarjasta. Ja sitten aikuisissa siinä on menty vähän pidemmälle. High Maintenancen lopputekstikohtauksissa ei taida olla koskaan dialogia, että siinä on vaan jotain kuvaa, joka jollakin tavalla kuvittaa tai syventää jotain niin kuin sen jakson kohtausta tai tarinaa, niin aikuisissa siellä saattaa olla ihan dialogia ja se saattaa niin kuin avata vielä uudella tavalla jotain niin kuin kohtauksia sieltä jakson ajalta. Mutta joo, se on mun mielestä hieno hatunnosto suuntaan, joka ansaitsee hatunnostonsa. Mutta joo, aikuiset, tosi hyvä. Ja ihan kyllä mun mielestä miellyttävää, että mä katson sitä vasta nyt, niin sitten mä saan olla jotenkin vapaa siitä kaikesta semmoisesta haipista, mitä sen ympärillä oli silloin. Ehkä tässä viikon kulttuurivinkit ja yleisasiat. Mennään kysymyksiin. Sun lempi suomalainen skeittari tällä hetkellä. Tämä on vähän Instagram-aikana, kun ei tiedä enää kaikkien nimiä, mutta tietää vaan niiden Instagram-tilit. Raamuju, eli R-A-2-V Muju, muistaakseni Kuopiosta oleva jäbä, mun mielestä ihan tosi hyvä. Sitten Aatsi Jyväskylästä, Jaakko Ojanen tietenkin. Eetu Toropainen on mun mielestä sika hyvä ja oivaltava skeittari. Sitten vielä vanhemmista. Tuntuu hurjalta ajatella, että nämä kaksi on vanhempia skeittareita, mutta Enis ja Tommy Björk, niistä mä pidän silleen ikuisesti. Mutta osaanko mä nimetä yhtä suomalaista lempiskeittaria? Okei, mä sanon vaikka Aatsin, koska musta se on ihan sikas muut. Lempikirrosana. Varmaan itse keksimäni voi helvents tai voi helvets tai voi käyttää myös hemmets, jos on perheystävällisempi konteksti, niin helvets tai hemmets ja sit vittulainen. Voihan vittulainen. Ne on ehkä mun lempikirrosanat. Mitä söit tänään? Mä en oikein syö aamupaloja hirveästi, tai no kyllä mä syön, varsinkin jos mä oon rakkauskumppanin seurassa, niin sit mä syön aamupaloja, mutta sitten kun on nää viikot, kun mä oon yksin, niin sit mä oon vähän huonompi ruokaileen. Mutta tänä aamuna ennen vlogin tekemistä mä söin kuitenkin vähän, ettei tuu kova nälkä, niin sitten jos syöt kananmunia, niin kokeile sellainen, että keität 6 minuutin kananmunat tai 6,5 tai 7 minuutin kananmunat. Sitten rikot ne silleen isoiksi kimpaleiksi lautaselle ja sitten oliiviöljyä ja suolaa. Se on mun silleen ehkä lempiaamiainen. Vinkkejä mulle, joka ei tunne Helsinkiä ja käy kerran kuukaudessa työmatkalla. Maanantaisin tylsähköä. Hagelstamin kirja antikvariaatti tai antikvariaatti Fredrikin kadun ja Uudenmaan kadun kulmassa. Black Spot Merch, käytettyjen vaatteiden kauppa Mekeliinin kadulla. Mikä vielä? Hokun teriaki lohi Kampin keskuksen yläkerrassa. Siinä on jo 9 iltapäiväksi tekemistä. ADHD-juttu ylioppilaslehdessä. Mä en lukenut sitä itse ylioppilaslehden ADHD-juttua, mutta mä luin siitä herännyttä keskustelua. Ylioppilaslehti teki siis jutun aiheesta ADHD-lääkkeiden käyttö tai niinku tämmönen
muistankohan, se ei ollut kuitenkaan performance, enchantment, drugs, vaan kuitenkin oli juttu siitä, että Amerikassa yleistynyt ja Suomeenkin tuleva, tai Suomessakin jo nähty, tällainen juttu, että jengi popsii ADHD-lääkkeitä opiskeluintensiteetin tai opiskelukyvyn parantamiseen, niin sitten ylioppilaslehti oli tehnyt siitä jutun. Ja sitten ylioppilaslehti sai sitten erilaista internetpaskaa, että se oli ableismia ja se oli niinku sairastuneiden ihmisten pilkkaa ja sairastuneiden ihmisten kärsimyksellä mässäilyä ja niinku karnevalisointia ja niin edelleen. Mä vähän kyllä, okei, nyt mä en ole lukenut sitä juttua, mä oon lukenut vain sitä jälkikeskustelua, mutta mä vähän kyllä kallistun sille puolelle, että mä tein aikoinaan kirkon sosiaalisen median strategiaa ja olin mukana työryhmässä, joka loi muun muassa Kirkko Suomessa Facebook-tilin ja niin kuin suunnitteli sen sisältömuotoja ja muuta, niin sitten sitä tehdessä mä ehdotin semmoista sisältöohjetta, että mikä tahansa sisältö, että jos kukaan ei suutu, niin sitten se on epäonnistunut ja silloin mun kanta oli se, että kirkon pitää onnistua ottamaan kantaa ja niin kuin herättämään ajatusta, ja jos kukaan ei suutu, niin sitten se on ehkä liian pehmeä tai liian niin kuin harmaa se sisältö. Niin okei, journalismissa on paljon hyvää journalismia, jonka ei ole tarkoitus eikä tarve eikä funktio suututtaa ketään, mutta hyvä journalismi mun mielestä usein suututtaa jonkun, koska silloin se onnistuu jollakin tavalla ravistelemaan tai esittämään uusia näkökulmia tai tietyllä tavalla tutkimaan maailmaa, johon suhtaudutaan varoen, ja se on mun mielestä journalismin tehtävä, niin mä kyllä kallistun sille puolelle, että hyvä kun se juttu tehtiin, mun mielestä on oikeutettua tehdä se juttu. Jos ottaisi jokaisen siitä jutusta suuttuneen erikseen ja keskustelisi niiden kanssa, niin mä luulen, että ensinnäkin sieltä löytyisi paljon enemmän sävyjä, että se ei olisi pelkästään sitä suuttumusta se suhtautuminen, ja siinä olisi niin kuin paljon varmasti keskusteltavaa ja ymmärrettävää. Ja sitten siinä suuttumuksessa tai loukkaantumisessakin olisi varmasti enemmän ymmärrettävää kuin mitä se internetissä tulee läpi, mutta et sitten internetin huono puoli tai se ongelma tietyllä tavalla on se, että sitten kun ne mielipiteet rupeaa ryhmääntymään ja sitten tulee semmoinen massa, Veikka Lahtisen salainen päiväkirja, Insta-tili oli kirjoittanut hyvän postauksen mun mielestä sitten ja se esitti sen vähän niin kuin kritiikkinä vasemmistolle, että semmoisessa niin kuin vasemmistoherännäisessä ajattelussa usein syyllistytään siihen, että hyökätään jotain asiaa tai ilmiötä kohtaan, eikä havainnoida sitä, että muututaan osaksi semmoista lynchmobia. Ja jos ihminen miettii vaan omaa yksilöllistä toimintaa siinä, niin sitten se voi olla niin kuin helpommin ymmärrettävää ja hyväksyttävää se lähestyminen ja kritiikki, mutta sitten ei oteta huomioon sitä, että kun se muuttuu semmoiseksi massailmiöksi, niin sitten siitä tulee monesti aika väkivaltaista ja aggressiivista siitä kritiikistä. Mutta ehkä tämä nyt liittyy siihen, että mä tykkäsin alkuperäisestä Vicesta tosi paljon ja on tosi paljon journalismia, josta mä tykkään, joka liittyy just jollakin tavalla niin kuin tabujen ja semmoisten niin kuin herkkien asioiden tutkimiseen tai munankuorilla tanssahteluun, niin mun mielestä se oli hyvä, että sellainen juttu tehtiin, että ylioppilaslehti oli havainnut tai oli saanut tietoonsa, että on tämmöinen ilmiö, että jengi popsii ADHD-lääkkeitä niin kuin koulumenestyksen parantamiseen tai koulutyöskentelyn helpottamiseen, niin musta se on niin kuin tosi ymmärrettävä lähtökohta tai hyväksyttävä ja kannustettava lähtökohta, että siitä tehdään juttu. Ja tietyllä tavalla niillä ihmisillä, jotka sitten loukkaantuu ja suuttuu, on kaikki oikeus siihen. Samaan aikaan mä haluan puolustaa äärettömästi sen niiden toimittajien ja sen lehden valintaa ja oikeuksia tutkia semmoista ilmiötä, joka on niin kuin nouseva ja kiinnostava ilmiö, vaikka sitten joku suuttuisi ja loukkaantuisikin. Sitähän ei ole tehty niitä ihmisiä loukatakseen tai suututtaakseen tai niiden vaikka ADHD tai ADHD-lääkityksen tarvetta pilkatakseen, vaan se on tehty niin kuin sitten ilmiönäkökulmasta. Ja joo.
elämme 8 miljardin ihmisen maailmassa ja sitten kun me tutkitaan ja ollaan uteliaita ja kiinnostuneita ja pengotaan asioita, niin lähestymisiä ja tunnepohjia ja erilaisia näkökulmia asioihin on niin paljon, että mitään oikein näkyvää ei ehkä voi tehdä ilman, että jonkun mielestä se tuntuisi väärältä. Ja sitten se myös kuuluu osaksi sitä niin kuin tekemistä ja toimittajuutta. Ja sitten ehkä tuollaisessa tilanteessa on myös tärkeää, että se media nousee tietyllä tavalla sen toimittajan eteen puolustamaan sitä toimittajan valintaa, koska se media on kuitenkin hyväksynyt sen, niin se ei voi mennä niin, että se toimittaja joutuu yksin kantamaan sen backlashin siitä, vaan koska se lehti on ollut sen takana, niin se on se instituutti, jonka pitää niin kuin tietyllä tavalla olla se first contact siinä keskustelussa, eikä se niin kuin yksilö toimittaja, että se on sitten epäreilua. Kuumottavin tilanne vuoden sisään. Tämä ei ole vielä kuumottava tilanne, mutta mä huomaan, että mun niinku trauma minä tekee siitä välillä aika pelottavan. Mä oon nyt, kuten olen puhunut, niin mä oon tässä työnetsintävaiheessa. Ja mä saan paljon niinku turvaa ja levollisuutta siitä, että mä oon aktiivinen ja mä teen paljon asioita niinku löytääkseni töitä ja keksiäkseni töitä ja keksiäkseni tekemistä. Mutta tämä niinku raha-ongelmista muutama vuosi sitten syvästi traumaantunut sisälläni oleva pieni lapsi panikoituu tästä välillä aika paljon ja sitten mä joudun niinku hengittelemään ja rauhoittamaan tätä ja sitten se on niinku välillä aika kuumottavaa ja sitten iltaisin nukkumaanmeno on välillä aika ahistavaa. Et mä niinku syyllistän itseäni tosi paljon ja dissaan itseäni tosi paljon ja niinku tietyllä tavalla hyökkään itseäni vastaan ja sit mä joudun vähän niinku itseni kanssa käymään semmoista keskustelua, jossa mä niinku tietyllä tavalla yksi toimi kerrallaan avaan itselleni, että hei, että mä oon tavannut tällä viikolla 7 ihmistä, jotka tavalla tai toisella liittyy tai voi liittyä työn hakemiseen tai työn löytämiseen tai työn keksimiseen. Ja mä oon lähettänyt näin ja näin monta sähköpostia ja mä oon selvittänyt näin ja näin monta asiaa ja mä oon edistänyt näin ja näin monta ajatusta. Mutta että se kuumottavuus tulee siitä, että kun joutuu, mun rakkauskumppani käyttää paljon sitä, että ole aikuinen itsellesi, niin sit se kuumottavuus tulee vähän siitä, kun se itselleen aikuisena oleminen on välillä vähän vaikeaa ja sitten se niinku raha-ongelmista traumatisoitunut sielu on niin silleen äänenkäs ja vittumainen. Ja sitten kun sen kanssa joutuu vänkäämään, niin sitten se on välillä tosi kuumottavaa ja ärsyttävää ja ahdistavaa. Mun aivoissa on joku ajatus, että mulla on ollut myös joku niinku läheltä piti tilanne tässä viimeisen vuoden aikana, mutta mä en ehkä muista, tai niinku, että se ei vaan tule mieleen. Mutta joo, okei. Jos kysymys on kuumottavin tilanne vuoden sisään, niin tämä tilanne, missä mä nyt oon, ei välttämättä ole kuumottavin tilanne vuoden sisään, mutta koska se on just nyt aktiivinen, niin sit mä sanon sen, että se on ainakin kuumottavin tilanne lähiaikoina. Tämän hetken lempparibiisit. Mä löysin jotain uusia hyviä biisejä. Anna Ternheim, semmoinen ruotsalainen laulaja, teki coverin. Sitten se, kun mä en muista, kenen se alkuperäinen kappale on, mutta kiinnostuneet löytyvät sen biisin nimi on Dancing with Tears in My Eyes. Niin tämä Anna Ternheim-coveri on ihan tosi hieno. Ja sitten on semmoinen tosi hieno Habibi Funk-levyyhtiö tai kollektiivi, joka kerää erilaista niin kuin arabimusiikkia, funkkia ja rockia ja
paljon kaikkea kiinnostavaa niin kuin 70, 80, 90-luvuilta, niin sitten mä löysin niistä sarjoista sellainen, tämän bändin nimi on mun mielestä The Free Music, ja sitten siinä on mukana tällainen jäbä kuin Najib Al-Hush, niin tämän biisin nimi on Howelt, kaksois vielä Howelt, Nensa Khalaq. Howelt, Nensa Khalaq, The Free Music ja Najib Al-Hush. Okei, noita kahta mä oon ehkä nyt kuunnellut eniten viimeisen kahden viikon aikana. Mitkä vaatteet on sun mielestä parhaat syksyllä? Paksut hupparit on kiva, koska hyvinä syksypäivinä pärjää ilman takkia niiden kanssa, ja sitten paksut hupparit on muuten vähän sellaiset, että ne voi olla talvitakin alla vähän liian jäykkiä ja paksuja, ja kesällä niille ei ole oikein välttämättä käyttöä muuta kuin joskus viileinä iltoina, niin huppareita mä tykkään pitää paljon. Ja sitten kevyt untsikka ja fleeset. Parhaat vinkit työnhaussa voittamiseen. Okei, okay. Mä oon vähän niin kuin tällä tontilla nyt, mutta en kuitenkaan, koska mä haen työtä ja tekemistä, mä en hae työpaikkaa. Mutta semmoinen asia, minkä mun faija opetti mulle joskus teininä, kun mä olin tulossa Helsinkiin työhaastatteluun, ehkä myöhäisteininä, joskus 18-19-vuotiaana, niin sit mun faija opetti mulle, että yritä rakentaa itsellesi joko konkreettisesti tai mielessäsi tilanne, että sun ei ole pakko saada sitä duunia. Että heti, jos sä lähestyt työn hakemista sillä tavalla, että mun on pakko, mun on pakko, mun on pakko, niin sit sä oot jo niin kuin tietyllä tavalla sahannut omaa jalkaas, ja siitä mä oon yrittänyt pitää kiinni, ja musta tuntuu, että se on auttanut, että siitä ehkä parhaimmillaan työnhakutilanteessa välittyy se ajatus, että ihminen tietää oman arvonsa ja osaamisensa, ja sit se semmonen niin kuin pakko ja paniikki ja tietyllä tavalla paine, niin se näkyy ehkä silleen huonolla tavalla tai ikävällä tavalla työnhakutilanteessa. Niin tää on ollut mulle ehkä semmonen selkein juttu. Ja sit jos, tää ehkä vähän liittyy samaan, mutta jos saa niin kuin itselleen opetettua sen ennen työhaastattelua, että samalla kun tää on mun työhaastattelu, niin tää on myös tän mahdollisen työpaikan työpaikkahaastattelu. Että tämä on niin kuin kaksisuuntainen liikenne. Me ollaan ehkä vähän niin kuin, maailmassa vielä sellaisessa tilanteessa, kun ei ole perustuloa ja muuta, että työnantajat on vähän semmoisessa valtapositiossa, ja sitten mulla on opittu ehkä suhtautua niihin vähän silleen hattukourassa ja anteeksi pyydellen, ja niin kuin, oi armollinen työnantaja, palkkaa minut. Mutta että siinä pitäisi muistaa se, että se on niin kuin työhaastattelu kahteen suuntaan, ja mitä paremmin saa pidettyä sen omassa mielessään, niin silloin pitää huolta omista oikeuksistaan, mutta samalla ehkä välittää sen niin kuin semmoisen jonkun tietyn itsevarmuuden tai semmoisen niin kuin oman arvon tunnon siinä haastattelutilanteessa, että niin, no ehkä yksinkertaisillaan se, että ymmärtää ja tietää oman arvonsa ja niin kuin oman panoksensa asiaan. Mutta joo, itsetunnon kasvattaminen, ja noi voi olla hyviä niin kuin tietyllä tavalla keinoja tai työkaluja siihen. Se, että tekee siitä tilanteesta itselleen sellainen, että ei ole epätoivoinen tai jotenkin pakko tilanteessa. Ja siksi toisekseen muistaa, että se on kaksisuuntainen haastattelu. Minkä ikäisenä menetit neitsyytesi? Tässä on vähän tämä ikiaikainen keskustelu, että mikä on neitsyyden menettämistä, että menettääkö neitsyyden sitten, kun menee penispimppiin, vai onko muut seksuaaliset toiminnot myös neitsyyden menettämistä. Mulla oli semmoinen, niin kuin, tämä liittyy jotenkin lestadiolaisuuteen ja johonkin semmoiseen kilttipoikasyndroomaan, johonkin sellaiseen, että kun mä muutin teininä Helsinkiin, ja sitten jossain vaiheessa mä rupesin käymään baareissa, ja sitten jossain vaiheessa mä rupesin pussailemaan tyttöjen kanssa ja niin edelleen, niin mulla oli joku semmoinen niin kuin ajatus, että jos mä jäisin tästä jotenkin mun perheelle tai jotenkin lestadiolaiskontekstissa kiinni, niin sitten jos mä en harrasta yhdyntää, niin sitten mulle jää vielä niin kuin tietyllä tavalla se puolustus tai valtti, että mä en harrastanut seksiä.
joka ei tietenkään pidä paikkaansa, koska seksi voi olla niin paljon muutakin kuin pelkkää yhdyntää. Mutta joka tapauksessa, niin silloin joskus 18-19-vuotiaana, mitä ikinä, kun mä sit huseerasin täällä Helsingissä, niin sit mulla oli semmoinen ajatus, että jos mä en harrasta yhdyntää, niin sit mä suojelen itseäni joltain asialta, niin sitten mä kyllä niin kuin silleen tyttöpoikasekoilin tai silleen hengailin tyttöjen kanssa ja vietin öitä tyttöjen kanssa aika paljonkin, mutta mä en koskaan harrastanut yhdyntää niiden kanssa. Tein kyllä kaikkea muuta seksuaalista, mutta en harrastanut yhdyntää. Niin tietyllä tavalla voi ajatella, että mä menetin neitsyyteni vasta naimisiin mentyäni, eli 21-vuotiaana. Mutta sitten monella muulla tavalla voi ajatella, että mä menetin neitsyyteni joskus 17-18-vuotiaana. Joo, tää on vähän katsantakannasta kiinni tää mun vastaus, että mikä ajatellaan neitsyyden menettämiseksi. Demokratia-aktivismiliikkeen perustaminen. Tää on ollut asia, jota mä oon nyt miettinyt tosi paljon, samalla kun mä yritän miettiä, että mitä mä tekisin työkseni, niin samalla mä yritän pitää semmoista keskustelua mun pään sisällä avoinna, että mitä mä oikeasti eniten haluaisin. Ja mitä mä ihan oikeasti kaikkein eniten maailmassa haluaisin, olisi onnistua laittamaan jonkunlaisia hammastikkuja tai kiiloja siihen keskusteluun, että minkälaista meidän demokratia ja politiikka on ja miten me järjestetään meidän demokratia. Ja mitä enemmän mä oon miettinyt demokratiaa niin kuin jotenkin modernissa teknologisessa yhteiskunnassa, niin sitä vanhentuneemmalta ja tuhoon tuomitulta tämä nykyinen demokratia tuntuu. Ja niin kuin esimerkiksi musta tuntuu, että vasemmistolaisessa poliittisessa keskustelussa, kaikessa poliittisessa keskustelussa kyllä, mutta koska mua kiinnostaa vasemmistolainen poliittinen keskustelu niin kuin omista syistä kaikista eniten, niin vasemmistolaisessa poliittisessa keskustelussa niin kuin tuntuu puuttuvan semmoinen endgame, että millä tavalla tämä, mitä me nyt tehdään, ratkaisee ongelmia tulevaisuudessa. Ja sitten kun tuntuu, että se poliittisen järjestelmän sisällä menestyminen nyt lyhyellä aikavälillä on tärkeämpää kuin joku 5 tai 10 tai 15 tai 20 tai 60 vuoden endgame, niin sitten mä huomaan, että mä löydän itteni aina uudelleen ja uudelleen sieltä, että se on oikeasti se, mitä mä kaikista eniten elämässä haluan. Ja sitten musta tuntuu, että se merkittävin tapa tehdä sitä on tai olisi sieltä eduskunnan sisältä kritisoida eduskunnan toimintalogiikkaa eduskunnan sisältä, koska sitten täältä ulkopuolelta niin se ei, niin kuin, se ei varsinaisesti osu siihen, missä sitä pystyttäisiin muuttamaan. Ja sitten jos mä ajattelen omaa positiota niin poliittisella kentällä, niin johtuen mun niin kuin lähtöasetelmasta siitä, että mä oon niin kuin kaikin miljoonin tavoin etuoikeutettu ja sen näköinen ja niin kuin tietyllä tavalla semmoisesta taustasta tuleva ihminen, joita politiikassa on ehkä nähty ihan tarpeeksi, niin sit musta tuntuu, että mulla on ihan realistiset näkemykset siitä, että mun positio poliittisella kentällä niin kuin eduskuntaan sisälle pääsemiseksi ei ole maailman helpoin tai herkullisin, että välillä mä itse ajattelen, että en mä itsekään äänestä. Mä äänestäisin itseäni niistä syistä, että mä koen, että mä puhun sellaisista asioista liittyen politiikkaan, joita mä en löydä muita ehdokkaita, jotka puhuisi niistä samoista, että haluaa eduskuntaan siksi, että eduskunnan sisällä olisi kritiikkiä eduskuntakulttuuria tai politiikan kulttuuria kohtaan. Mutta sitten jos mä ajattelen, niin kyllä musta tuntuisi silti joka tapauksessa vähän niin kuin vaikealta äänestää valkoista, varhaiskeski-ikäistä, heteromiestä, koska musta tuntuu, että niitä on nähty ihan tarpeeksi. Niin joka tapauksessa tässä kaikessa keskustelussa mä oon miettinyt myös sitä vaihtoehtoa, että voisiko sille ajatukselle, sille politiikan ja demokratian kritiikille, jota mun mielessä on, niin voisiko sille löytää samanmielisiä ihmisiä ja muuttaa sitä jollakin tavalla niin kuin laajemmaksi poliittiseksi demokratia puoluepolitiikka kriittiseksi liikehdinnäksi, että se ei niin kuin jotenkin lepäisi mun varassa tai se ei niin kuin liittyisi siihen, että kuinka haluttava äänestettävä mä oon. Ja sitten, että jotenkin seuraavissa eduskuntavaaleissa olisi enemmän niitä ääniä, jotka puhuisi samasta asiasta ja sitten sillä joukossa olisi ehkä joitakin, joita olisi helpompi äänestää kuin mua.
Mut sitten ehkä multa puuttuu jonkunlainen itsetunto tai kunnianhimo tällä hetkellä niinku alkaa keräämään jotain liikehdintää niinku itse esitettyjen ideoiden ja ajatusten ympärille, että sekin tuntuu vähän niinku, vaikka mä yritän tehdä sitä tosi paljon sillä tavalla, että se ei henkilöityisi muhun, niin sitten se jonkun liikehdintä perustaminen tai liikkeen perustaminen tuntuisi jollakin tavalla kuitenkin, no tällä hetkellä just nyt, niin se tuntuisi jotenkin väärällä tavalla esillä olemiselta tai itseensä huomion kiinnittämiseltä. Ja vaikka mä ymmärrän, että kun mä en suhtaudu muihin niin, jotka tekis samanlaista tai tekee jotain liikehdintää, niin mä en ajattele sitä sellaisena, mutta sitten omalla kohdalla mä oon jotenkin niin kriittinen, että mulla tulee menee jotenkin aivosolmuun sen kanssa. Mutta aiheena kiinnostaa kyllä, ja niin kuin sitten tämä on niin kuin asia, joka elää mun mielessä just sitä kautta, että jos se helpottaisi sitä, että ihmisille tulisi enemmän työkaluja kannattaa niin kuin ajattelua ja näkökulmaa ilman, että ne joutuisi kannattamaan tai niin kuin jotenkin osoittamaan suosiota mulle, niin se tuntuu siksi kiinnostavalta. Joten demokratia-aktivismiliikkeen perustaminen kiinnostaa, on tällä hetkellä ehkä vähän kädetön sen kanssa. Tanssiminen. Jai. Viime viikolla pitkästä aikaa me oltiin rakkauskumppanin kanssa. Se on ollut meille semmoinen juttu, että me vuokrataan yhtä tanssisalia kahdestaan 2 tunnin slotteina. Jossain vaiheessa me käytiin siellä jopa viikoittain, nyt me oltiin käyty viimeksi varmaan loppukeväästä, mutta viime viikolla me oltiin tanssimassa ja sitten mä en ollut kuunnellut uutta James Blake-levyä, niin sitten me tanssittiin koko James Blake-levy alusta loppuun, tai ensin me kuunneltiin kaikki John Metcalfista mä oon puhunut aikaisemmissa vlogeissa, mutta ensin me otettiin vaan joogamatot sieltä tanssilattialta ja makoiltiin lattialla ja liikuteltiin kehojamme ja avattiin niveliä ja kuunneltiin kaikki ne John Metcalfin uuden Tree-albumin, joka julkaistaan parin viikon päästä, niin sen kaikki 3 julkaistua sinkkua, jotka on sille aika niin kuin klassisen musiikin skenessä. Ja sitten sen jälkeen, kun me oltiin saatu keho lämpimäksi, niin sitten me kuunneltiin koko James Blake-albumin läpi ja tanssittiin se. Ja se oli ihan superkiva ja se oli siisti tapa myös tutustua siihen uuteen albumiin. Suositus, uusi James Blake-albumi on tosi hyvä. Ja sitten sen jälkeen, siinä vaiheessa oli mennyt ehkä vähän reilu tunti, niin sitten kuunneltiin kaikkea muuta musiikkia se viimeinen tunti. Ja pääsi ihan semmoisiin niin kuin hiki tanssimoodeihin ja niin edelleen. Ja sitten meillä on aina semmoinen tapa, että viimeiset 20 minuuttia sitten 2 tunnista me varataan siihen, että toinen istuu alas ja toinen menee lattialle seisomaan. Ja sitten se, joka istuu alas, antaa sille toiselle vaan yhden sanan tai jonkun tunteen. Ja sitten se toinen tanssii ilman musiikkia. Niin kuin toiselle sen, mitä se sana tai se tunne synnyttää ja minkälaista liikettä kehosta tulee. Ja sitten vaihdetaan vuoroja. Ja se on ollut kyllä meidän suhteille tosi tärkeä juttu ja se on ollut varmasti, musta tuntuu, että se on ollut niin kuin iso osa meidän niin kuin tutustumista ja toisten maailmankuvaa ymmärtämistä. Mutta joo, tanssi best. Tanssi on niin vitun miellyttävä asia ja tärkeä asia mun elämässä. Tästä on puhuttu aikaisemmin, mutta tästä ei varmaan voi puhua tarpeeksi tai liikaa. Mitä Kaarle on mieltä lisääntyvästä jengiväkivallasta? No ensinnäkin tietenkin mä olen sitä mieltä, että lisääntyvä jengiväkivalta on perseestä. Kaikki väkivalta ja kaikki jengiväkivalta on perseestä, varsinkin lisääntyvä sellainen. Viime viikolla mulle tuli tähän liittyvä ajatus, kun hallitus ilmoitti, että ne on perustanut jonkun työryhmän tai jonkun instanssin pohtimaan jengiväkivaltaa ja se instanssi oli perustettu oikeusministeriöön. Ja sitten kun mä luin sen uutisen, niin mun aivot kysyi ensimmäisenä, että miksi se ei ole sosiaali- ja terveysministeriössä, koska mulle lisääntyvä jengiväkivalta on niin kuin sosiaalinen ongelma. Ja silloin, jos sitä käsitellään oikeusministeriön kautta, niin musta tuntuu, että se on niin kuin rangaistuksellinen, tai siihen suhtaudutaan niin kuin rangaistukselliseksi ongelmaksi, että miten kurinpidoilla ja rangaistuksilla saadaan jengiväkivalta kuriin, kun se mun mielestä on enemmän
niin kuin sosiaalipsykologinen ja sosiaalisyhteiskunnallinen ongelma, että mistä jengiväkivalta syntyy. Että meidän pitää enemmän käyttää mun mielestä resursseja siihen alkulähteen ratkaisemiseen ja niiden elämäntilanteiden ratkaisemiseen, mistä se syntyy, kuin siihen, että miten me rangaistaan näitä jengiväkivaltaan osallistuvia. Ja mulle tämä niin kuin liittyy laajemmin semmoiseen filosofiseen kysymykseen, että kuinka paljon meidän kulttuurin ajatus rikollisten rankaisemisesta on edelleen niin kuin jotenkin silleen kristillismoralistinen jäänne. Että kuinka paljon pedagogisia todisteita ja pedagogista niin kuin validaatiota on rankaisemisen tematiikalle. Ja musta tuntuu, että meillä on niin kuin sinnikkäästi yhteiskunnassa jotenkin semmoinen ajatus, että kyllähän pahantekijöitä pitää rangaista. Mä en sano, etteikö pitäisi rangaista. Mun pointti on vaan se, että ensisijainen tehtävä ei pitäisi olla rankaista, vaan ensisijainen pyrkimys pitäisi olla niiden ihmisten palauttaminen yhteiskuntakelpoiseksi, niiden auttaminen, niiden perisyiden ymmärtäminen ja tietyllä tavalla niin kuin yhteiskunnalla pitää olla lisääntyvä turvallisuuden tunne siitä, että näitä asioita ei pitäisi pelätä jatkossa niin paljon. Ja silloin siihen pitää mun mielestä suhtautua pedagogisena ja sosiaalipsykologisena ongelmana ja näistä ihmisistä huolehtimisena ja näiden ihmisten auttamisena. Ja tämä liittyy mun mielestä kaikkeen rikollisuuteen. Ja se rangaistuksen tematiikka on mun mielestä helpoimmin nähtävissä jossain niin kuin pedofiliassa ja semmoisessa niin kuin lapsiin kohdistuvassa väkivallassa ja niin kuin seksuaalisessa kaltoinkohtelussa, että siinä niin kuin vitun syvässä se ajatus siitä, että ensimmäinen on vaan, että nämä rangaistukset on liian lievät. Ja sitten kun on nähtävissä, että niin kuin vankilaan joutuneiden ihmisten rikosten uusimisprosentit on kuitenkin niin kuin verrattain paljon ja siellä vankilassa syntyy uutta rikollisuutta ja kaikkea, niin se rangaistus ei taida kuitenkaan olla se juttu. Ja sitten jos ajatellaan ihmisiä, jotka tekee niinku tieten tahtoen tai niinku silleen suunnitelmallista pahuutta yhteiskunnassa, niin musta tuntuu, että se rangaistus on niinku osa sen väärin tekemisen kiehtovuutta. Et niillä on niinku erilaisia epämukavuuksia ja kärsimyksiä suhteessa yhteiskuntaan. Niin tietyllä tavalla osa sitä väärin tekemistä on se ajatus siitä, että jos mua joskus rangaistaan tästä, niin mä siinäkin vaiheessa seison pää pystyssä ja hampaat irvessä, että vittu rankaiskaa vaan, että, niin kuin, että mä oon vihaisempi teille kuin te ootte mulle. Ja sitten musta vaan tuntuu, että me ollaan semmoisessa loopissa sen rankaisuajatuksen kanssa, että kyllähän ihmistä pitää rankaista väärin tekemisistä. Mä en niin kuin osaa ajatella, että miksi se olisi jotenkin ehdottomuus tai välttämättömyys, että ihmistä pitää rankaista. Mitä se auttaa? Se ei auta uhria, se ei niin kuin poista sitä tehtyä rikosta tai väärin tekemistä, että ihmisiä rankaistaan. Että se aiheuttaa, niin kuin, sehän niin kuin faktuaalisesti synnyttää lisää kärsimystä maailmaan. Tässä tapauksessa sen rikoksen tekijä kärsii jollakin tavalla, jos se rankaisu onnistuu ja silloin maailmaan on lisätty kärsimystä. Ja mä en vaan ymmärrä jotenkin sen pedagogisia perusteita. Niin tuohon jengiväkivaltaan liittyen musta tuntuu, että se menee sieltä oikeusministeriön kautta, niin se on jotenkin niin kuin musta tuntuu, että se on niin kuin perussuomalaiset saa äänensä kuuluviin hallitustyöskentelyssä ja sitten siinä on niin kuin rasistisia tendenssejä, että ajatellaan, että jengiväkivalta on puhtaasti niin kuin maahanmuuttajataustainen ongelma ja mitä jotenkin kovakouraisemmin me suhtaudutaan jengiväkivaltaan, niin sitä kovakouraisemmin me pystytään samalla suhtautumaan myös maahanmuuttajiin ja sitten siinä näkyy mun mielestä selkeästi semmoista niin kuin rasistista tausta-ajattelua, joka ei ole ehkä siinä tilanteessa kokoomuksellekaan ongelma. Ja sitten eikö oikeusministeriäkin ole perussuomalainen tällä hetkellä. Mutta joka tapauksessa mun mielipide jengiväkivaltaa, en mä tiedä voiko siitä olla hirveästi mielipiteitä perseestä. Siis tosi vitun perseestä, että junnut joutuu pelkäämään. Tosi vitun perseestä, että junnut joutuu ajattelemaan, että niille ei ole paikkaa maailmassa, jos ei ne ole koko kaupungin osan ja naapurikaupungin osien kovimpia jätkiä, joiden jengi on kovin jengi ja meidän possen kirjaimet ja sormimerkit niin kuin sisältää kaikista eniten uhkaa ja niin kuin kaikkea muuta. Ja jälleen kerran, mä oon sanonut tämän monta kertaa monissa asioissa, jos mennään ihan
tai monissa yhteyksissä, jos mennään ihan niin kuin perisyihin jengiväkivallasta, niin mä ajattelen, että jengiväkivalta on yhdenlainen lopputulema siitä niin kuin ihmisten väliseen kilpailuun ja paremmuus niin kuin järjestykseen perustuvaa yhteiskuntaa, jota me ollaan rakennettu tässä viimeiset reilu 100 vuotta. Kapitalismi, markkinatalous, kuka niin kuin kukin pärjää itsestään, jokainen on oma onnensa seppä ja niin edelleen, niin sitten kun sellaiseen kovien arvojen maailmaan, jossa jokainen on vastuussa itsestä, yhdistetään huonot tai epätoivoiset lähtötilanteet, niin kuin juurtunut rasismin kokemus ja niin kuin semmoinen rakenteellinen syrjäyttäminen ja tietyllä tavalla näköalattomuus, niin sitten mä ajattelen, että jengiväkivalta on jotain, mitä kumpuaa siitä. Et kantaväestö, ja pitää muistuttaa, kaikki jengiväkivalta ei ole maahanmuuttajataustaisten ihmisten tekemää, että siellä on myös kantasuomalaisia tai niin kuin silleen monen sukupolven kantasuomalaisia. Mun mielestä ensimmäisen tai toisen polven maahanmuuttaja voi ihan hyvin olla kantasuomalainen, mutta joka tapauksessa ymmärrätte, mitä tarkoitan. Niin sehän ei ole pelkästään maahanmuuttajataustaisten jengien ongelma. Meillä on ollut moottoripyöräjengiä ja meillä on ollut skinijengejä, meillä on ollut kaiken maailman ryhmäytymistä, jossa ihmiset ei ole löytänyt paikkaansa yhteiskunnasta ja sitten ne on hakenut sosiaalista bondausta niin kuin jonkinlaisesta me vastaan ne ryhmäytymisestä, jossa ollaan outsidereita tai jos ollaan 1-prosenttisia tai ollaan niin kuin jollakin tavalla ulkona tästä kaikesta ja sitten vahvistetaan sitä omaa maailmankuuluvuutta sillä, että niin kuin vahvistetaan sitä ajatusta meistä, joka on jollakin tavalla noita muita vastaan tai noiden muiden kanssa sodassa. Niin sitten tämä jengiväkivalta on niin kuin yksi purkauma ilmiöstä, joka on suomalaisessa yhteiskunnassa ollut no ainakin 50, 60, 70-luvulta asti ja varmaan pidempäänkin, mutta että niin kuin ryhmäytyminen oman paikan löytämisen niin kuin oman paikan löytämisen puutteen vastauksena ryhmäytyminen erilaisiin jengeihin on niin kuin about yhtä vanha ilmiö kuin aika on. Niin meidän pitäisi keskittyä siihen, että millä tavalla yhteiskunta pystyy toimimaan niin, että ihmiset ei koe tarvetta mennä me-ne ajatteluun, vaan ne voi kokea itsensä osaksi yhteiskuntaa. Ja mä en usko, että kovemmat rangaistukset jengirikollisille on se ratkaisu. Mitä Kaarle on mieltä lisääntyvästä jengiväkivallasta perseestä monella eri tavalla? Ootko osallistunut hallitusta vastustaviin miekkareihin? Miksi kautta miksi et? Mä en tiedä, kysyttiinkö te jo, tää jo vlogi tai kaksi sitten, mutta joka tapauksessa lyhyt vastaus. En ole aktiivisesti osallistunut. Kerran on ollut kaupungilla, kun ohi kulki hallitukseen vastainen mielenosoitus, niin mä astuin siihen mukaan ja kuljin sen mukana hetken, mutta mä en ole aktiivisesti mennyt johonkin hallitusta vastustavaan mielenosoitukseen. Ja syy, miksi mä astuin siihen mukaan, oli se, että mä ajattelen, että niiden pointti on oikea ja sit mä halusin tukea sitä. Syy, miksi mä en ole vartavasti mennyt kaupungille osallistukseen, niin hallituksen vastaiseen mielenosoitukseen on se, joka liittyy samaan asiaan, mistä mä puhuin aikaisemmin, että mä en oikein näe sitä endgameä, että mä koen, että on tärkeää, että me ilmaistaan, että me täällä Suomessa on laaja niin kuin osa ihmisiä, jotka ei hyväksy niin kuin esimerkiksi sitä tapaa, millä tavalla kokoomus suhtautui johonkin Riikka Purran vanhoihin Riikka-kirjoituksiin hommafoorumilla, että siinä niin kuin mun mielestä painettiin villasella ja laitettiin viltin alle monenlaista rasistista toimintaa ja rasistista perseilyä, niin on mun mielestä hyvä, että ilmaistaan se. Ja sitten taas jostain näkökulmasta mä koen, että niin kuin tällainen me ryhmäytyvä, esimerkiksi me emme suostu vaikenemaan ryhmäytyminen. Okei, jotenkin tämä on niin vaikea aihe, että mun on tärkeää sanoa, että musta isossa kuvassa on parempi, että on olemassa tällaisia mielenosoituksia kuin ei ole, mutta sitten samaan aikaan omasta näkökulmasta niin mun on vähän hankala saada sitä vahvaa tukea itseltäni niihin osallistumiseen sen takia, että kun mä koen vähän, että niistä puuttuu just se endgame-juttu, että, tai että se vähän niin kuin, että se kritiikki osuu niin kuin tietyllä tavalla väärään suuntaan, että se kritiikki osuu oireisiin, ei syihin. Et oire on se, että meidän poliittinen järjestelmä on tuottanut maailman, jossa 20% ihmisistä haluaa purkaa
epätoivoaan ja pahoinvointiaan, niin kuin rasistiseen politiikkaan. Ja se rasismi itsessään on äärimmäisen vakava ongelma. Mä en kuitenkaan koe, että se on näiden ongelmien juurisyy. Ongelmien juurisyy, mä koen, on, että ihmiset ei koe, että yhteiskunta on enää meidän, ja sitten ne kokee ulkopuolisuutta, ja sitten ne valitsee niistä tarjolla olevista poliittisen niin kuin mielipiteiden kirjosta ne jotenkin aggressiivisimmat ja vihasimmat. Ja tietyllä tavalla se, että me hyökätään hallitusta kohtaan, ei poista ongelmaa meidän oppositiohallitus vastakkainasettelusta ja kilpailuun ja yksittäisten politiikkojen suosioon perustuvasta poliittisesta järjestelmästä. Niin tämä on ehkä se syy, minkä takia mä en saa itseäni innostumaan siihen, että mä lähden Vartavasten kaupungille osallistumaan niihin mielenosoituksiin. Mutta sitten taas niiden mielenosoitusten ydinsisällössä on jotain, mitä mä haluan tukea omalla toiminnallani tai osoittaa, että kuulun siihen ryhmään, joka on samaa mieltä, niin sitten jos vierestä kulkee tällainen mielenosoitus, niin sitten mulla ei ole myöskään mitään ongelmaa osallistua siihen niin kuin kasvattaakseni sitä väkimäärää ja vahvistaakseni sitä niin kuin peruspointtia. Eläisitkö mieluummin ilman kykyä lukea vai kykyä kuulla musiikkia? Viimeaikaisten elämänjaksojen perusteella sanoa, että eläisin mieluummin ilman kykyä kuunnella musiikkia, vaikka musiikkikin on ollut mulle tärkeä, mutta mä oon saanut nyt viime aikoina lukemisesta tosi paljon. Niin sit jos mun just nyt pitäisi päättää, niin sit mä varaisin loppuelämälle niin sen mahdollisuuden lukea. Oletko kommunisti? Mikä olisi täydellinen yhteiskunta, sosialistinen vai kommunistinen vai ihan jotain muuta? Katsotaan näiden asioiden määreet, kun näistä on aina välillä keskustelua. Kommunismi, latinan sanasta communis, jaettu yhteinen, tarkoittaa yhteiskuntajärjestelmää, jossa vallitsee tuotantovälineiden ja hyödykkeiden yhteisomistus sekä poliittista ideologiaa, joka pyrkii tällaisen yhteiskunnan luomiseen. Okei, ei mennä syvemmälle. Otetaan tämä vaan, että tämä on vaan kommunismi. Ja nyt tässä pitää tehdä ero sen kanssa, että kun ihmisten mielessä ja varsinkin oikeistomielessä kommunismilla tulee mieleen heti Lenin, Stalin ja Pohjois-Korea ja Kuuba. Ja tämähän ei sisällä Stalinia ja Pohjois-Koreaa ja Kuubaa. Tämä ei sisällä keskusjohtoisuutta, tämä ei sisällä kommunistista puoluetta, tämä ei sisällä erimielisten vangitsemista tai rankaisemista, tämä ei sisällä pakkotyötä, tämä ei sisällä mitään sellaista. Kommunismi, latinan sanasta communis, jaettu yhteinen, tarkoittaa yhteiskuntajärjestelmää, jossa vallitsee tuotantovälineiden ja hyödykkeiden yhteisomistus sekä poliittista ideologiaa, joka pyrkii tällaiseen yhteiskunnan luomiseen. Okei, mulla tulee se konflikti tässä, että mun ideaaliyhteiskunnassa on myös muita arvoja, että mun ideaaliyhteiskunnassa meillä on yhteisomistusta, ei yhteisomistus, ei kaiken kattava yhteisomistus, vaan yhteisomistusta liittyen perustarpeiden tuotantovälineisiin ja hyödykkeisiin, eli mahdollisimman laaja perustulo, eli toisin sanoen esimerkiksi meillä olisi ruokakauppoja, jotka ei pyri tekemään voittoa, vaan ne pyrkii vain ja ainoastaan tuottamaan ihmisille mahdollisimman saumattoman ja edullisen pääsyn peruselintarvikkeisiin ja perustarpeisiin, niin kun tässä sanotaan, että jossa vallitsee tuotantovälineiden ja hyödykkeiden yhteisomistus, niin mun ideaaliyhteiskunnassa, joo, toi pitää paikkaansa, mutta siis samaan aikaan ihmisillä ja yrityksillä on myös mahdollisuus halutessaan yrittää kilpailla sitä vastaan markkinatalouden ehdoin. Että jos ne onnistuu tekemään omasta ruokakaupasta tai mistä tahansa yleishyödykkeistä niin haluttavaa, että ihmiset haluaa käyttää omaa rahansa sen niin kuin halvimman tuotteen päälle, että ne saa tehtyä sitten tuotteesta ja tarjonnastaan niin houkuttelevan, että ihmiset on valmiita käyttämään enemmän rahaa kuin mitä tästä lainausmerkeissä kommunistisesta järjestelmästä on saatavilla, niin sitten niin kuin tässä yhteiskunnassa tarjotaan siihen mahdollisuus ja ihmisillä on mahdollisuus myös halutessaan rikastua ja vaurastua ja tehdä niin kuin valtavia yrityskomplekseja ja kaikkea muuta, jos yhteisö niin haluaa tai jos yhteisö kokee
että se yritys antaa sitä tarpeeksi hyötyä. Mutta mun ideaaliyhteiskunnassa siellä pohjalla on kommunistinen ajatus siitä, että yhteiskunta pyrkii tuottamaan mahdollisimman edullisesti ja tehokkaasti ihmisille peruselämän tasoon riittäviä tarvikkeita ja hyödykkeitä, jotta niistä saadaan paras mahdollinen potentiaali ulos sitten kokonaisyhteiskunnan edistämiseen. Ja tässä varmaan näkyy se syy, miksi mä en itse käytä kommunismia, että mä oikeastaan niin kuin sanaa tai kommunismitermiä, että mä oikeastaan käytän sitä vaan silloin, kun mua haastetaan siitä tai se kommunismi tulee jotain muuta kautta, niin se syy varmaan, miksi mä en käytä sitä sanaa kommunismi itse, on se, että kun kommunismi sanan, jos mä ymmärrän kommunismin termin, niin kommunismi lähtee ilmeisesti siitä ajatuksesta, että kaikki yhteiskunnallinen toiminta tai että se niin kuin perushyödykkeiden ja valmistuslaitteiden tuotantovälineiden yhteisomistus kattaa niin kuin sen koko yhteiskuntarakenteen, niin mulla se ei ole niin ja mun idealistisessa yhteiskunnassa se ei mene niin, niin sen takia mä en käytä sitä sanaa. Katsotaan mitä sosialismi sanoo. Sosialismi on historiallisesti aatesuunta, joka pyrkii luomaan tuotantovälineiden yhteisomistukseen perustuvan yhteiskuntajärjestelmän. Se on myös nimitys tällaiselle järjestelmälle. Okei, tossakin on vähän niin kuin se, että tosta voisi saada sen käsityksen, että sosialismikin ajattelee, että se koko yhteiskuntajärjestys perustuu siihen. Ja mä ajattelen, että mun ideaaliyhteiskunnassa ne perustarpeet perustuu siihen ja sitten sen päällä on, mä oon joskus kirjoittanut joskus varmaan 10 vuotta sitten semmoisen niin kuin mukaan sanakirjan näköisen kuvauksen sanalle kommunalism, joka olisi niin kuin tietyllä tavalla kommunismin ja kapitalismin yhdistelmä, että siinä on kommunismi tai tämmöinen yhteisomistusjärjestelmä pohjalla ja sitten sen päällä on mahdollisuus ihmisillä ja yrityksillä harjoittaa kapitalismia. Kommunalismi on muistaakseni käytössä jo joissakin semmoisissa käytöissä, jossa puhutaan jotenkin niin kuin kuntayhteisöistä tai pienistä tällaisista niin kuin kyläyhteisöistä tai kaupungin kaltaisista toimista, niin se kommunalismi on ehkä siellä jo käytössä, mutta sitten mä oon omassa mielessäni hahmotellut semmoista kommunalismia, joka on niinku, perustuu yhteisomistukseen ja kapitalismin niinku, vapaan markkinatalouteen. Koska mä ajattelen, että kapitalismi ja markkinatalous on paljon pienempi paha, jos a, ihmisillä on perustulon ja perustoimeentulon perustarvikkeiden mahdollistama vapauden, niin kuin valinnanvapaus, että kapitalismi aiheuttaa nyt paljon pahaa maailmassa siksi, että ihmisillä on pelko, josta tietyllä tavalla kumpuaa niin kuin erilaiset pakot ja esimerkiksi suostuminen huonoihin työoloihin ja muita muuhun ja tämmöisen niin kuin omistavan niin kuin portaan vallankäyttö ja muu perustuu siihen, että alemmassa positiossa tai huonommassa positiossa olevilla ihmisillä ei ole varaa sanoa ei. Niin jos me pystytään tuottamaan jonkunlainen perustulo tai perustarvikkeiden saatavuus, niin sitten ihmisillä on enemmän niin kuin tietyllä tavalla voimaa sanoa paskoille työsuhteille ei ja kapitalismi vähän niin kuin ja markkinatalous menettää niin kuin niitä ilkeitä hampaitaan. Niin joo, ehkä tämän kysymyksen pohjalta, oletko kommunisti? En ole kommunisti, jos ymmärrän kommunismin määritelmän oikein. Et jos kommunismi tarkoittaa sellaista maailmaa, jossa kaikki on niin kuin tietyllä tavalla sen yhteiskunnan omistuksessa, että siinä ei ole yksityisomistusta ollenkaan, niin sit mä en ole kommunisti. Mikä olisi täydellinen yhteiskunta, sosialistinen vai kommunistinen vai ihan muuta? Ei ihan muuta, vaan kommunistisiin ja sosialistisiin ajatuksiin perustuva ja sen jälkeen niin kuin sen päälle vapauksia tuottava. Ja mun idealistisessa yhteiskunnassahan ei ole myöskään, mun idealistisessa yhteiskunnassa on jatkuva delegatiivinen ja elävä suora demokratia, jossa ei on samalla lailla puoluejärjestelmää, että puolueen kaltaiset ryhmittymät syntyy erilaisten aiheiden ja asioiden ja ideoiden ympärille, ei kokonaisyhteiskuntajärjestelmään liittyviksi niin kuin kokonaisuuksiksi, niin kuin ne on nyt, niin silloin myöskään mitään kommunistista valtapuoluetta tai kommunistista keskusjohtoisuutta ei
pääse syntymään. Et tietyllä tavalla se mun ideaaliyhteiskunta on anarkokommunistikapitalistinen. Tai kommunalismikapitalistinen. Anarkokommunalistinen yhteiskunta. Se on varmaan se mun ideaaliyhteiskunta. Että siinä ei ole, että siinä on se anarkian ajatus, että no masters, että siinä ei ole kukaan demokraattisesti toisen yläpuolella. Ja sitten samaan aikaan siinä on se lainausmerkeissä kommunistinen ajatus siitä, että tiettyihin yhteiskunnan perustoimintoihin on yhteisomistus laajemmin kuin nyt. Kyllähän me nytkin omistetaan sähköverkkoja ja vesiverkkoja ja tieverkkoja ja sellaista, mutta siinä mun ideaaliyhteiskunnassa me omistetaan myös yhteisomistetaan tiettyjä niin kuin esimerkiksi elintarvikkeiden tuotantoon ja jakeluun liittyviä ketjuja ja logistisia niin kuin rakenteita. Ja sitten sen päällä siinä on niin kuin markkinataloudellisia vapauksia. Top 3 asiat maailmankaikkeudessa just nyt. Nyt kun tämä sana maailmankaikkeus sanottiin tässä, niin sitten mä sanon James Webb-teleskooppi, koska se on nyt maailmankaikkeuden laidalla tutkimassa kaikkea uutta. Ja se ehkä viime tai toisessa viikolla löysi planeetan, jossa saattaa olla elämän edellytykset, tai siellä saattaa olla jopa ilmakehässä kaasuja, jotka on meidän niin kuin tutkitussa universumissa tähän asti ollut vaan elävien niin kuin organismien tuottamia kaasuja, niin saattoi löytyä semmoinen planeetta. Niin James Webb-teleskooppi on mun mielestä ihan super mielenkiintoinen näin niin kuin maailmankaikkeusnäkökulmasta. Sosiaaliset suhteet, johon mä lasken rakkauskumppanin ja mun lapset ja ystävät ja tietyllä tavalla osallistumisen yhteisöön. Okei, okay, curveball. Sanotaan rööki. En selitä edes enempää. Miten auttaa itseään hyväksymään se fakta, että jotkut ihmiset eivät vain pidä minusta? Varmaan silleen, että on mahdotonta olla ihminen, josta kaikki maailman ihmiset pitäisivät. Perustuen vaan siihen yksinkertaisen syyhyn, että meillä on erilaiset temperamentit ja niin kuin, se temperamenttien kirjo on niin laaja, että on vääjäämätöntä, että on joitain ihmisiä, joiden temperamentille sun temperamentti ei sovi tai tuottaa ärsytystä tai epävarmuutta tai jotain epämiellyttäviä tuntemuksia ja sitten siitä seuraa se, että ne ihmiset ei vaan ehkä luonnollisesti pidä susta. Niin ehkä mun vastaus on, että sen faktan hyväksymiseen, että jotkut ihmiset eivät vain pidä sinusta, niin paras työkalu on ehkä siihen ymmärtää, että se ei vaan ole mahdollista, että kaikki ihmiset pitäisi susta. Johtuen siitä, että me ollaan niin kirjava porukka, meillä on niin erilaiset tarpeet ja traumat ja energiat ja niin edelleen. Tai se variaatio on niin valtava. Kuinka löytää psykiatri, jolle puhua hiisaamisesta ilman leimautumisen pelkoa? Tämä on tosi mun mielestä vakava ja niin kuin outo ja väärän niin kuin vinksahtanut ongelma. Että ihmiset joutuu pelkäämään mielenterveyspalveluita kohdatessaan omista niin kuin päihdesuhteestaan puhumista, koska niille saattaa seurata siitä negatiivisia seurauksia. Mielenterveyspalveluiden puolella siitä ei ainakaan pitäisi seurata mitään rikosoikeudellisia seuraamuksia, mutta siitä voi silti seurata epämiellyttäviä seurauksia ja vaikeita seurauksia. Siitä voi seurata kusitestejä ja siitä voi seurata kaiken maailman niin kuin vittumaisuutta
tai niin kuin, että järjestelmässä on vielä mahdollisuus sillä tavalla ajattelevalle ihmiselle aiheuttaa ihmiselle vaikeuksia sitten, jos se puhuu omasta päihteiden käytöstään. Ja tämä on niin vitun nurinkurinen asia, että se päihteiden käyttö saattaa olla osa ongelmaa, minkä takia hakee apua, tai saattaa olla osa apua, minkä takia on edelleen voimissaan tai olemassa hakemassa sitä apua. Itsekin niin kuin päihteiden käytön tai kannabiksen polttamisen niin kuin haittavaikutusten kanssa kamppailen. Mä tiedän myös paljon ihmisiä, joille ja omassakin elämässä vuosien varrella niin esimerkiksi kannabiksen käyttö on ollut niin kuin tosi merkittävä mielenterveyteen positiivisesti vaikuttava asia. Niin sitten, että meillä on niin vitun outo ja niin kuin ihmemoraalistinen suhtautuminen niin kuin muihin kuin alkoholin käyttöön, että ihmiset joutuu peläten niin kuin jotenkin silleen lukemaan rivien välistä psykiatrien tai terapeuttien suhtautumista siihen on vitun vinksahtanutta. Mutta ei mulla mitään helppoa vastausta ole siihen, että miten löytää psykiatri, mutta mulla on ollut hyvä säkä. Ja ehkä se on myös liittynyt siihen, että mä en ole jotenkin suostunut pelkäämään sitä asiaa, että mä oon ottanut se heti puheeksi sekä silloin Kela-tukea psykiatrilta hakiessani, että omalle terapeutille, niin sitten kun mä terapeutin löysin, niin molemmille mä oon puhunut omasta päihteiden käytöstä tosi nopeasti ihan alusta asti. Ja sitten varmaan mulla on vaan käynyt sägää, että vaikka mä en edes tullut ajatelleeksi, että jos niillä voisi olla semmoinen suhtautuminen, tai sitten se voi olla myös joku ihmistuntemuskysymys, että mulla on tullut semmoinen viba, että näille ihmisille mä voin puhua ilman, että mä oon edes kerennyt ajatella sitä. Mutta en mä tiedä. Kai se on joku ihmistuntemusasia, että yritä ottaa siitä psykiatrista niinku semmoinen niinku read, jotenkin semmoinen niinku vibe check kaiken sen tiedon perusteella, mitä sä voit siitä ennen tapaamista ja sitten sen tapaamisen aikana. Mun yksi ystävä on mielenterveyshoitaja ja sitten se haki terapiaan työterveyden kautta ja sitten siltä kysyttiin päihdekulttuurista tai päihteihin suhtautumisesta ja sitten se sanoi, että hän ei juo ollenkaan tai ei ole juonut moneen vuoteen ja silloin tällöin polttaa pilveä. Niin vitullinen show. Kaiken maailman kusitestit ja niin kuin kaikki ja se, niin kuin, että sillä ei ollut mitään tekemistä sen elämän vaikeuksien kanssa sillä sen pilven poltolla. Niin se joutui niin kuin tosi paskavaiseen jamaan siitä. Tämä on niin kuin mind boglaa, kun edes ajattelee tätä asiaa. Mutta kuinka löytää psykiatri, jolla puhua hiisaamisesta ilman leimaantumisen pelkoa, niin ei siihen varmaan mitään, niin kuin, ikävä kyllä ei ole mitään rekisteriä, jossa on, josta löytyisi niin kuin päihdekulttuurin moninaisuuden ymmärtävät psykiatrit. Ehkä sitä pitää vaan niin kuin, jotenkin vaan lukea tilannetta. Aloitteen tekemisen pelko parisuhteessa. En mä tiedä, ehkä mä nyt. Niin, puhutaanko tässä parisuhteen alkuvaiheesta vai parisuhteen sisällä olemisesta? Jos puhutaan parisuhteen alkuvaiheesta, niin sit vaan pitää saada kiinni sitä ajatuksesta, että mitään ei voi tapahtua, jos ei kukaan puhu mitään. Et jos ei kumpikaan ota asiaa puheeksi, niin sit on ihan sata varma, että mitään ei tapahdu. Joten syteen tai saveen, take your shot, man, woman. Non-confirmist, et niin, mitään ei voi tapahtua, jos et sä ota puheeksi. Sitten on tää aloitteen tekeminen parisuhteessa, että ollaan jo parisuhteessa ja sit vaikka panettaa ja sitten pelkää ahdistavansa toista ottamalla asian puheeksi, niin muista myös, että sen asian puhumatta jättäminen ja siinä tunteessa oleminen ja tilanteen lukeminen voi olla myös sulle tosi vitun ahdistavaa ja raskauttavaa, niin isossa kuvassa sekä sun että sun partnerin tehtävä on puhua omista tarpeistaan ja tunteistaan, muuten ei A voi tulla niin toteutuneeksi ja B sä et voi tulla nähdyksi, jos et sä puhu sun asioistas, niin sitten tämä aloitteen tekemisen pelko, niin sitä pitää ravistella sitä kautta, että onhan sulla tietyllä tavalla kuuntelun ja ymmärryksen lähtökohta sitä niin kuin
aloitteen tekemisen taustalla, että sä ymmärrät, että vaikka sä haluat tehdä sen jonkun aloitteen, niin sillä toisella ei välttämättä ole sama fiilis. Että se, niin kuin, että sä kannat sisällä sen mahdollisuuden siitä, että sillä toisella on kaikki oikeus ja sulla on kaikki ymmärrys siihen toisen oikeuteen ja inhimilliseen lähtökohtaan, että sitä ei välttämättä just nyt kiinnosta joko sinä tai seksi tai mitä tahansa, niin kunhan sä kannat sen syvällä sisälläs ja kannat sen niin kuin toisen oikeuden siihen omaan olemiseensa, niin sit niin, että sä onnistuisit sanomaan sen niin kuin oman asias ilman vaatimusta sitä toista ihmistä kohtaan. Että sä puhut omista tunteistasi, ei sun omista vaatimuksista sitä toista tai odotuksista toista ihmistä kohtaan. Tiesitkö, että YouTubeen voi avata lahjoitusbannerin? Voisimme tukea halutessamme. Mä yritin googlata tätä eilen, mutta mä en löytänyt lahjoitusbanneria. Mä löysin vaan niin kuin jollekin hyväntekeväisyysprojekteille lahjoitusbannerin. Ja mä en koe kuitenkaan olevani hyväntekeväisyysprojekti vielä, vaikka raha-asioiden kanssa stressaankin, mutta olemme nyt viime aikoina, vaikka keskusteluohjelma ei tällä hetkellä olekaan niin kuin kaikista jotenkin intensiivisimmässä tai inspiroivammassa jamassa suhteessa siihen, mitä se on ollut, että niin kuin mä ajattelen, että mä pelaan keskusteluohjelmaa niin pitkällä aikajänteellä, että siinä tulee olemaan erilaisia niin kuin vaiheita ja nyt esimerkiksi on ollut pitkä vlogivaihe ja haastatteluita ei ole ollut, niin silloin mä ajattelin, että tämä ei ole niin kuin parhaassa elinvoimassa jotenkin, mutta samaan aikaan mä oon silti miettinyt jotain Patreon-vaihtoehtoja, YouTube Join-vaihtoehtoja, mutta mun pitää keksiä vaan sinne niitä niin kuin tietyllä tavalla perksejä, minkä takia ihmiset joinais, mutta kyllä mä tiedän vanhoista viesteistä ja ihmisten kommunikaatiosta, että ihmiset kokee esimerkiksi vaan tällaisen vlogivaiheenkin itselleen hyödyllisenä ja haluaisi auttaa tämän tekemistä. Ja tietyllä tavalla, vaikka tämän tekeminen on aika halpaa, niin tässä on kuitenkin semmoinen taloudellinen aspekti, että mitä pahemmassa taloudellisessa stressissä mä oon, niin sitä vaikeampaa mun on tehdä näitä vlogeja, että silloin kun mulla on taloudellinen ahdistus ja jos ihmiset pystyy auttamaan mua siinä ahdistuksessa niin kuin pienillä lahjoituksilla, niin silloin on myös suurempi todennäköisyys, että mä teen näitä jaksoja. Mutta joo, jos joku ymmärtää tai vaikka tämän kysymyksen esittäjä ymmärtää, että mistä lahjoitusbannerista puhutaan, niin laittakaa mulle viestiä tai jos teillä tulee muita keinoja mieleen, miten ohjelmaa, niin kuin ohjelman tukemisesta voi tehdä A järkevää ja B matalan kynnyksen toimintaa, niin olen kiinnostunut keinoista. Kuinka rakentaa luottamusta kumppaniin? Keskustelu, avoimuus, pelkojen ja huolten sanoittaminen ja pelottavien asioiden ääneen sanominen. Kuuntelu. Läpinäkyvyys. Miten löytää elämään muita yhteisöllisempää kulttuuria kaipaavia? Mä aina välillä havahdun siihen, että maailmassa on paljon enemmän semmosia niinku hassuja ja sympaattisia yhteisöllisen kulttuurin toimintamuotoja, mitä ei niinku, että ne pysyy piilossa, jos et saa osallistu siihen. Ja niiden löytäminen voi olla hankalaa, mutta että niinku ensinnäkin kirjata ja niinku vähän kartoittaa omia kiinnostuksen kohteita ja sitten lähteä niistä vaan niinku googlaus ja keskustelufoorumi ja sosiaalinen media etsintäreissuille, että minkälaista yhteisöllistä toimintaa näiden ilmiöiden ympäriltä, oman kiinnostuksen aiheiden ilmiöiden ympäriltä löytyy ja ravistella itseään ja rohkaista itseään menemään tutustumaan niihin sillä lähtökohdalla, että muutkin täällä olleet ovat joskus olleet täällä ensimmäistä kertaa ja niitä on jännittänyt ja niitä on niinku mietityttänyt, otetaanko heitä mukaan, mutta syystä tai toisesta ne on kuitenkin tehneet yhteisön sen asian ympärille, niin ehkä mä jotenkin intuitiivisesti nyt vastaan, että jos miten löytää elämään muita yhteisöllisempää kulttuuria kaipaavia,
niin itseään haastamalla siinä, että niin kuin mennä pelkoja vastaan. Mä tiedän, että se niiden yhteisöllisten kulttuuritoimintojen löytäminen ei välttämättä ole helppoa, mutta jos kippaa nyt sen ja pääsee jo siihen vaiheeseen, että löytää jotain sitä yhteisöllistä toimintaa, oli se sitten työväenopistotoimintaa tai jotain polkupyöräharrastajien marsseja tai niin kuin mitä tahansa, niin vaan niin kuin tietyllä tavalla mennä niitä omia pelkojaan kohti. Ja sitten voi ehkä kokeilla myös jotain, niin kuin, mä en tiedä, mä en ole niin kuin jodel-käyttäjä, mutta että jotkut jodelit ja jotkut tommoset matalan kynnyksen anonyymit palvelut, että hei, kiinnostaisiko jotain muuta, ryhmäbonmaaminen tai pyörätelineiden heittely kapitalistien näyteikkunoihin tai kaupunkivirkkaus tai vallataan baarit toiminta, että niin kuin etsiä niitä matalan kynnyksen niin kuin impulsseja. Miksi seksi ja seksuaalisuus aiheuttaa morkkiksen? Jos mä ajattelen omasta näkökulmasta niitä tilanteita, kun seksi ja seksuaalisuus on aiheuttanut morkkiksen, niin niihin on niin kuin kaksi syytä. Toinen on se, että musta on edelleen kuulunut jotenkin kristillismoraalisen ja moralistisen seksuaalikäsityksen kaiut, joista mä en ole mielestäni kokenut morkkiksia enää vuosikausiin, että mä oon ottanut niin kuin vaan silleen itsen niskasta kiinni ja istuttanut itseni alas ja niin kuin käynyt sen keskustelun, että hei, että täällä nyt kuuluu jotain kaikuja jostain seksuaalimoralismista, että uskonko mä oikeasti näihin, ja sitten mä vaan käyn yksi kerralla, että fuck it, aikuisilla ihmisillä on oikeus tehdä ihan mitä ne haluaa, kun se tapahtuu suostumuksen piirissä ja se ei kuulu kenellekään muulle. Ja sit vaan niinku jumpata sitä ajatusta, että mulla on oikeus runkata, mulla on oikeus katsoa pornoa, mä saan niinku harrastaa yhden illan suhteita ja niinku, että tähän ei ole kellään mitään sanottavaa. Ja niinku tällaiset niinku kristillismoraalistisilla niinku näkökannoilla liittyen seksuaalisuuteen, niin niillä on pitkät ja monimutkaiset perinteet ja siihen liittyy patriarkaattia ja siihen liittyy niinku erilaisia pelkoja ja niinku kontrollia, valtarakenteita ja kaikkea muuta. Niin tää on niinku yksi, jonka mä ajattelen, että se on tosi yleinen syy seksuaalimorkkiksiin, vaikka ei edes olisi kasvanut kristillisessä ympäristössä, niin yhteiskuntaan on silti juurtunut niitä jotenkin semmoisia kristillismoralistisia käsityksiä, jotka niinku tihkuu jostain rivien välistä. Toinen seksi- ja seksuaalisuuteen niinku morkkiksiin liittyvä asia on se, että kiihottuminenhan on tietyllä tavalla humalluttava tai päihdyttävä kokemus, ja niinku sen arkiminän ja kiihottuneen minän välillä on niin kuin jonkunlainen kuilu, että se aivokemia on erilainen ja se niin kuin kiihotuksen tilassa oleminen voi aiheuttaa niin kuin aggressiota tai semmoista niin kuin kiihottumiskierrettä, jossa se kiihottuminen itsessään kiihottaa ja tietyllä tavalla siitä tulee semmoista niin kuin uuden tutkimisen janoa ja niin kuin ärsykkeiden etsimistä ja jotain muuta, niin sitten, että se ihminen palaa sitten sen laukeamisen jälkeen tai myöhemmin niin kuin takaisin siihen arkimoodiin, niin sitten se ei tunnista enää sitä kiihottunutta mieltä ja sitten se suhtautuu niin kuin jotenkin moralistisesti, joko noista aikaisemmin mainituista kristillisistä syistä tai ihan muista syistä, niin kuin siihen, vähän niin kuin se semmoinen krapula, että vittu mitä mä menin taas eilen humalassa tekemään. Niin sit siitä voi tulla se, että minkälaiseen kuvastoon mä eilen sit runkkasinkaan tai bla bla bla, että niinku millä tavalla mun kiihottuminen purkautui toisen ihmisen kanssa ollessa, että sehän en ole ollenkaan minä ja oliko se noloa ja niin edelleen. Niin tää niinku kuilu kiihottuneen minän ja ei kiihottuneen minän välillä voi olla niinku yksi syy. Ja sitten voi olla myös se niin kun liittyen toisen ihmisen kanssa harrastettuun seksiin ja seksuaalisuuteen, että se kiihottuminen voi vähän niin kun kaapata tietyllä tavalla sitä omaa toimintaa. Ja siitä voi tulla semmoista niin kun tietyllä tavalla kiihottuneisuuden ajamaa. Ja parhaimmillaan, kun siinä ollaan yhdessä ja molemmilla on turvallinen olo, niin sehän on parasta mahdollista niin kun tietyllä tavalla itsensä ja romantiikan ja erotiikan ja seksuaalisuuden tutkimista, mitä voi olla. Mutta sitten jos ne niin kun energiat on jotenkin vähän eri paikoissa, niin sitten se oma toiminta voi tuntua toiselle
jyrävältä tai päällekäyvältä tai tietyllä tavalla repivältä tai millä tahansa tavoilla ne energiat ei vaan kohtaa, niin sitten siitä sen kiihottumisen jälkeisessä tilassa voi niin kuin saada jollakin tavalla kiinni ja nähdä sen oman toimintansa eri tavalla. Ja alkaa kyseenalaistamaan sitä, että mitenköhän se toinen koki mun käytöksen ja toiminnan siinä tilanteessa ja oliko toisella turvallinen olo ja kokiko se toinen tulee niin kuin nähdyksi ja kuulluksi ja niin edelleen. Mutta joo, nämä niinku kaksi jälkimmäistä voi mun mielestä olla ihan yhtä lailla syitä, mutta niihinkin musta tuntuu, että liittyy tosi helposti niitä semmoisia niinku kristillis-moralistis-konservatiivis-moralistisia ajatuksia seksistä ja seksuaalisuudesta, että siihen on vaan digattu laittaa sitä niinku leimakirvestä ja sitten se jollakin tavalla näkyy meidän niinku maailmankuvassa. Miten aloittaa projekti, johon on intohimoa, mutta ei hajuakaan miten tai mistä aloittaa? Mä oon vähän kateellinen tästä kysyjälle, jos on niinku, mulla on vähän ehkä just tällä hetkellä se ongelma elämässä, että mä en löydä intohimon kohteita. Että mä haluaisin löytää jonkun jutun, johon mä suhtaudun palavasti, niin siksi mulla ehkä saattaa olla vähän ylimielinen suhtautuminen, että no sen kun rupeat tekemään vaan, koska eihän se tekemisen aloittaminen ole aina helppoa, mutta että joo, että mä haluaisin olla vähän tuossa samassa tilanteessa, että mulla on joku intohimo juttu ja sitten mä vaan etsin polkuja kohti sitä, mutta piirtäminen. Niin kuin piirtää erilaisia karttoja sen intohimoasian ympäriltä, että oli se sitten tuoli, jonka sä haluat tehdä, tai kansanliike, jonka sä haluat perustaa, tai musaprojekti, tai mikä tahansa, niin tehdä niin kuin semmosia, yrittää siirtää sitä tietyllä tavalla aivoissa olevaa poltetta paperille tai tietokoneen näytölle, että piirtää semmoisia karttoja, mitä asioita siihen liittyy, mitä resurssitarpeita siihen liittyy, mitä resursseja mulla on, mitä siihen liittyy. Mitä asioita, ongelmia mun pitää ratkaista, mihin ongelmiin mulla on jo ratkaisu, mihin suuntiin siitä ideasta mä en usko, mihin suuntiin mä uskon tosi paljon tai mihin suuntiin mä oon jotenkin kyyninen. Ja niin kuin sen hahmottaminen. Ja sitten kun sitä hahmottaa sitä kokonaiskuvaa, niin sitten sitä voi olla helpompi purkaa atomeiksi, että tämä iso juttu niin kuin perustuu tällaisiin pieniin juttuihin, niin sitten sitä voi olla helpompi löytää semmoisia snack-size-paloja, joille voi tehdä jotain ja joita voi edistää ilman, että se tuntuu liian suurelta. Sitten netissä näkyy paljon jotenkin semmoista puhetta, että niin kuin älä puhu sun intohimoista ennen kuin sä oot tehnyt jotain bla bla bla. Mä oon vähän eri mieltä siitä asiasta. Mun mielestä on hyvä myös puhua omista ideoista ja intohimon kohteista muille ihmisille, koska niistä voi saada pelkästään kannustus voi olla hyvä, mutta niistä voi saada myös inspiraatiota ja niin kuin semmoista ongelmanratkaisua, että hei, että sähän voit lähteä purkamaan tätä kautta ja niin edelleen. Että niin kuin pommittaa sitä ideaa eri suunnista ja laittaa sitä niin kuin paineen alle, niin sen takia musta voi olla hyvä puhua muiden ihmisten kanssa. Otetaan viimeiseksi, yksi ihminen on laittanut useamman kysymyksen liittyen ja hyvän kysymyksen liittyen ystävyydestä tähän niin kuin kerralla tänne inboxiin, niin katsotaanpas ne. Viimeisimmässä jaksossa kannustit haastavien ajatusten kanssa kamppailevia isiä tukeutumaan puolisoon tai menemään terapiaan. Tässä et kannustanut tukemaan ystäviin. Tämä sai minut pohtimaan, että koetko, että ystäviin on aikuisella haastavampi tukeutua kompleksisissa ja raskaissa haasteissa. Jos näin on, niin mistä se sinusta johtuu, että teininä ystävyydet saattavat olla monella elämän perustukipilari, mutta aikuisuudessa ystävyydet saattavat siirtyä etämäksi vain viihdekäyttöön? Ensin tuohon edellisen jakson ajatukseen, niin mä oon ehkä enemmän ajatellut sitä vaan niin jotenkin siitä parisuhdekuplasta ja sen takia mulla on jäänyt ehkä niin mainitsematta se ystävyysnäkökulma siihen, mutta että niin mä oon ajatellut se ensin niin, että se tärkein olisi lähestyä sitä sillä parisuhteen sisällä niin paljon kuin mahdollista, koska siellä se ongelma sitten niin isolta osin ratkaistaan. Ja sitten tietyllä tavalla mä oon ajatellut, että siellä terapiasta voi saada niitä työkaluja sinne parisuhteeseen tuomiseksi.
Ehkä mä oon vähän osittain jättänyt sen ystävät mainitsematta siinä siksi, että koska silloin kun mulla itsellä on ollut parisuhteessa vaikeaa, niin mä oon kyllä puhunut siitä ystävien kanssa, mutta se ei ole kuitenkaan ehkä tuottanut sellaisia ratkaisuja siihen. Okei, tämä on vähän ehkä yksinkertaistamista, mutta se voi osittain liittyä siihen, että ystävät on helposti ottanut mun puolen siinä asiassa vähän niin kuin liikaa. Ja sitten mä oon ehkä vähän niin kuin kokenut, että terapeutit helpommin tuo sitä jotain niin kuin toista puolta siihen asiaan. Oot saatellut sitä tätä tuota. Mutta joo, ehdottomasti siinäkin tilanteessa mä ajattelen, että ystävät on tärkeitä ja ystävät voi tuottaa. Tuossa voi olla pointti, että nuoremman ihmisen ja vanhemman ihmisen ystävyyssuhteessa tapahtuu jonkunlaista muutosta, mutta et se ei ehkä johdu siitä ystävyyssuhteesta, vaan se johtuu ehkä niin kuin tässä kontekstissa siitä, että se parisuhde rupeaa viemään esimerkiksi perheellisellä, niin se on niin kuin isompi pala siitä elämän kakusta kuin mitä teini-ikäisellä ihmisellä tai nuorella ihmisellä ystävyyden ja parisuhteen väliset suhteet siinä niin kuin elämän isossa kokonaisuudessa. Toisaalta mä sitten myös ajattelen, että samaan aikaan ystävyydet saattaa vahvistua vanhetessa sillä tavalla, että ystävyydessä voi kokea ja keskustella asioita, joita nuoruudessa ei, nuoruuden ystävyyksissä ei olisi välttämättä koskaan voinut. Mutta sitten ehkä se liittyy siihen sosiaaliseen viitekehykseen, että nuorena ystävät ja ystäväporukat näyttelee jotenkin ehkä isompaa roolia kuin sitten myöhäisemmällä iällä johtuen. Niin kuin nyt yleistetään tosi rajusti, mutta johtuen ehkä just siitä, että sitten ne parisuhteet vie isomman osan siitä ajasta, varsinkin perheytymisen myötä ja niin edelleen, niin sitten semmoiselle ystävien rooli elämässä voi olla yhtä tärkeä tai jopa tärkeämpi, mutta että sitten niille ei ole vaan niin kuin samalla lailla ehkä sitten aikaa, koska sitten on niin kuin erilaisten kalentereiden yhdistäminen ja niin edelleen. Sitten onko sinusta ihmissuhdeanarkismia mahdollista toteuttaa eettisesti? Mitä ajattelet ihmissuhdeanarkismista? Joko mä ymmärrän ihmissuhdeanarkismin väärin, tai sitten mun mielestä on itsestään selvää, että sitä on mahdollista toteuttaa eettisesti. Mulle ihmissuhdeanarkismi on henkilökohtaisesti sitä, että tarkkailee ja pysyy hereillä tietyllä tavalla yhteiskunnan ihmissuhdeodotusten kanssa, ettei elä elämää tietyllä tavalla vaan siksi, että niin on totuttu tai siihen liittyy odotuksia, vaan tekee ne valinnat itse. Että anarkismi mulle tarkoittaa laajemminkin elämässä sitä, että arvot ja asiat ei tule jostain ulkopuolisista auktoriteeteista, oli ne sitten kulttuurisia tai niin kuin kapeampia auktoriteetteja, mutta ihmissuhdeanarkismi on mun mielestä sitä, että pysyy hereillä sen kanssa, että mitkä on mulle sopivia ihmissuhteita, ei se, että miten jotenkin ajatellaan, että elämää pitää elää. Kuinka paljon samaa on ystävyydessä ja kumppanuudessa? Koetko, että elämänkumppani on myös yksi lähimmistä ystävistä? Koen ehdottomasti, tai että olisi murheellista mun mielestä, jos niitä voi olla hankala ajatella, että voi olla hankala niin kuin jotenkin irrottaa siitä parisuhteesta tai tämmöisestä niin kuin romanttisesta kumppanuudesta sitä ystävyysosuutta ja ajatella sitä ystävyytenä, mutta kyllä mä ajattelen ehdottomasti, että hyvässä parisuhteessa on ihan tosi paljon ystävyyttä ja niin kuin, että tietyllä tavalla romanttisen parisuhteen erottaa ystävyydestä semmoiset tietyt lisäosat, mitä siihen tulee ystävyyden päälle. Oli ne sitten yhdessä asumista ja jotain niin kuin arjen jakamista ja sitten myös niin kuin jotain seksuaalisia ja romanttisia ulottuvuuksia. Mutta et niin kuin joo, kyllä ehdottomasti parisuhteen ja kumppanuuden pohjalla lepää ihan tosi paljon ystävyyttä, joka on ihan samanlaista kuin muukin ystävyys. Kuuluisiko parisuhteen toimia samoilla säännöillä kuin sydänystävyyden? Jos ne säännöt on avoimuus ja rehellisyys, niin joo, ehdottomasti. Mitäs muita sydänystävyyden sääntöjä on? En mä tiedä, kyllä ne on niin kuin mun mielestä avoimuus ja rehellisyys on ne lähtökohdat. Ja ne on kyllä parisuhteessa ja ystävyydessä molemmat sanat. Sitten täällä on side note. Friendzoneaus on jännä käsite ja sana. Ihminen alennetaan mahdollisen romanttisen suhteen mahdollisuudesta vain ystäväksi. Vaikka ystävyys itsessään on älyttömän arvokasta ja yleisesti ystävyydet voi kestää parisuhteitakin paljon pidempään. Joo, mutta ehkä mä just ajattelen, että tuossa toi vain-sana liittyy siihen, että siinä niin kuin tämmöinen alentaminen on se, että friendzoneaus, jos tämä ajatus on mitenkään niin kuin
kosher, mutta friendzonaukseen liittyy se, että siitä suljetaan ne romanttis-erottiset ulottuvuudet pois. Ja silloinhan ihminen kokee sen, niin kuin sen suhteen alentamiseksi, että se on haaveillut siitä suhteesta jotain romanttisia ja erottisia ulottuvuuksia ja sensuelleja ulottuvuuksia. Ja sitten jos toinen ilmoittaa, että hän haluaa olla vain ystävä, niin silloinhan siitä jää tietyllä tavalla asioita pois. Mutta sitten taas ajan kanssa, niin se vain ystävyydeksi alentunut friendzonaushan voi johtaa parhaimmillaan ystävyyteen, joka voi antaa paljon enemmän ajan myötä kuin mitä se niin kuin parisuhde olisi koskaan antanut. Tai niin kuin, että se esimerkiksi voi mahdollistaa sen, että se ystävyys kestää huomattavasti pidempään ja intensiivisempänä kuin mitä jos olisi menty parisuhteeseen, niin se olisi voinut syystä tai toista niin kuin osoittautua mahdottomaksi ja loppua paljon aikaisemmin. Oletko kokenut hengästystä siitä, että sinulla olisi liikaa ystäviä, painetta ystävyyksien ylläpitämisestä ja ystävien odotuksiin vastaamisesta? Miten saat ystävärattaasi pyörimään sulavasti? Ehkä tämä on vähän sekä niin kuin ikä että elämäntapa valintakysymys, että mä koen, että mä oon elämäntilanteessa, jossa mulla on ihan tosi paljon rakkaita ihmisiä mun elämässä, mutta mulla on aika vähän intensiivisiä ystävyyssuhteita. Mulla on aika vähän ystävyyssuhteita, jossa ollaan aktiivisesti kontaktissa, mutta sit mulla on tosi paljon ihmisiä mun elämässä, joiden kanssa mulla on tosi hyvät ja syvälliset suhteet, että silloin kun me ollaan kontaktissa, niin se on tosi niin kuin best friend like, tai niin kuin, että ollaan tosi jotenkin luottamuksellisessa ja avoimessa tilassa. Ja mä en tiedä, kuinka paljon tää liittyy ikä- ja elämäntilannekysymykseen. Tosi iso osa mun parhaista ystävistä on perheellisiä ja niitten aika niin kuin jotenkin ystävyyksille on aika rajattua. Mutta ja sitten aika paljon mä oon myös jotenkin viime vuosina tehnyt tietoista tai tiedostamatonta semmoista niin kuin vetäytymistä, että mä en ole ollut hirveän aktiivinen tietyissä asioissa. Ja tosi paljon mun sosiaaliset suhteet on sellaisia, että mä näen ihmisiä aika harvoin, mutta sitten me nähdään tosi intensiivisesti ja ollaan tosi ystävällisiä ja rakkaudellisia. Mutta joo, en mä tällä hetkellä hirveästi koe painetta ystävyyssuhteiden ylläpitämisestä. Ja musta tuntuu, että mun elämässä ei ole hirveästi ihmisiä, jotka kokis painetta suhteessa muuhun niiden ystävyyssuhteiden ylläpitämiseksi. Siitä seuraa välillä yksinäisiä jaksoja, mutta pääasiallisesti musta tuntuu, että mä elän tosi onnellista sosiaalista elämää, että mulla on niin lukuisia ihmisiä, joiden kanssa mä oon saanut luoda sellaisen suhteen, jossa me ollaan rakastavaisia ja ymmärtäväisiä toisia kohtaan, ja se niin kuin meidän ystävyys ei ole kiinni siitä, että kuinka paljon me ollaan tekemisissä. Siinä kaikki. Hyvää syksyä. Lehdet vaihtaa väriään. Palataan pian. Moi.